Tiedän, että moni teistä luulee, että me mitenkään voi voittaa hienostelevaa Crystal Preppiä missään lajissa. Paitsi jos kilpaillaan Crystal Prepille häviämisessä, sillä sehän meiltä sujuu. Ja tiedän, että me ole koskaan voittaneet Crystal Preppiä kertaakaan. Jaa, ei kai hän vain yritä olla kannustava. Vastustajat ovat supersporttisia, fiksuja ja motivoituneita. Vaan jotain he eivät ole. Nimittäin Wondercoltsia. Taikakeinot voittaneet, omme ennenkin. Ei toiset koulut siihen pystyiskään. Me kaikki omme Canterlot, sille hurratkaa. Tänä vuonna tullaan pärjäämään. Yhdessä vain Wondercoltsit ollaan. Ja aika meidän tullut nyt on. Kun uskotaan ystävyytemme taikaan. Silloin on, tiedän sen, ystäväin joko voittamaton. Ei ole koulu ennallaan, jo ei laisinkaan. Me kaikki esteet aina voitettiin. On yhtenäisyysvoimaa, se kannattaa. Joten varaudu meidän triumfiin. Yhdessä vain Wondercoltsit ollaan. Ja aika meidän tullut nyt on. Kun uskotaan ystävyytemme taikaan. Silloin on, tiedän sen, ystäväin joukko voittamaton. Silloin on, tiedän sen, joukko voittamaton. Wondercolts tän yhdessä hoitaa. Wondercolts on Yhdessä vain Wondercoltsit ollaan. Ja aika meidän tullut nyt on. Kun uskotaan ystävyytemme taikaan. Silloin on, tiedän sen, ystäväin joukko voittamaton. Silloin on, tiedän sen, joukko voittamaton.